Sähköauto-uutisista terve. Tänään uutisissa on uusi Kia EV6, siitä on tullut nyt facelift-malli. Mä puhuin siitä jo viime viikolla, että siitä olisi tulossa uusi malli ja nyt se on sitten virallisesti julkaistu. Ja ei varmaan uutislähetystä ole viime aikoina mennyt ilman Tesla-uutisia. Siellä nyt sitten sattuu ja tapahtuu ja niin myös tänään tai tässä viime päivien aikana, että käydään niitä sitten läpi sen Kia EV6 jälkeen. Ja hei, tukien jäseniin on tullut jälleen uusi jäsen. Sinne on listalle tullut Hannu. Kiitos Hannu, että liityit tukien joukkoon. Kohta alkaa olla lista tuolla fonttikoolla ainakin täynnä, että täytyy joko järjestellä tätä uudestaan tai pistää pikkasen pienempää fonttia. Näin monta tukijäsentä tullut. Liity tukijaksi ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin sekin on mahdollista. Tai voi myös lopettaa tilauksen, kuten monet teistä on tehnytkin. Mutta siirrytään tuohon EV6. Se on nyt sitten virallisesti julkaistu. Siitä on nyt kuvia. Siinä on pikkasen tämä ulkonäkö muuttunut. Että siinä on niinku, ehkä tämä keula mun silmään. Mä en ole niin paljon tätä EV6 katsellut, että mulla olisi hirveän selkeässä muistista se, että miltä se näyttää. Mutta ainakin nuo ajovalot ja tämä keula on muuttunut. Takaa se on mun mielestä, katsotaan tuosta näitä kuvia, niin takaa, katsotaan nyt tulee takapuolen kuva tästä. Takaa se on mun mielestä aika paljon samannäköinen kuin se oli ennenkin. Hurjan kokoinen rengaskoko oli tuossa esimerkkikuvassa. Noin. Mutta niin kuin facelift-tyyliin, niin ei tässä nyt mitään järisyttävää muutosta ole tässä ulkonäössä, että keula on vähän ehkä paremman näköinen mun mielestä. Muutoksia siinä nyt sitten on muutakin muutosta kuin pelkkä naamaa vähän kaunisteltu. Siinä on uusi akku, 84 kilowattituntinen akku, kun aikaisempi oli 77. Pikalatausnopeus on aika huima, 350 kilowattia ja ne lupailee 10-80% latausta 18 minuutissa. Sitten ohjauspyörä on muuttunut sen verran, että siinä on nyt sitten tuommoinen sormenjäljen lukija. Oliko tässä nyt tuosta kabiinista kuvia ollenkaan? Tuolta löytyy kabiinista kuvaa. Siellä tosiaan ohjauspyörä on muuttunut. Siinä on nyt sitten kuulemma sormenjäljen lukija, että ei tarvitse enää avainta käyttää. Eli siellä sitten tunnistetut kuskit voi tunnistautua itse painamalla rattiin sormen ja sitä kautta onnistuu. Nämä näytöt on jotenkin vähän muuttunut, ne on pikkasen kaarevammat. Sitten siitä löytyy langaton Android-auto ja Apple CarPlay. Olen itse ainakin tuossa omassa Hyundaissa kovasti tykännyt tästä ominaisuudesta. Erinomainen ominaisuus, hienoa, että se näihinkin tuli. Sitten siinä on digitaalinen taustapeili, hoodie, parannettu hoodie siis. Ja sitten siinä on kuulemma alustaa tai jousitusta ja iskunvaimennusta parannettu, että se on nykyään sitten, tai tämä uudistettu malli on sitten merkittävästi mukavampi kuin se edellinen, mutta myös äänenvaimennusta on parannettu, että siellä paitsi että se kyyti on pehmeämpää ja mukavampaa, niin myös hiljaisempaa, eli siinä mielessä luulisi, että kaikin puolin on viihtyisämpi matkustaa tuossa autossa. Ja näin, ja sitten jotain turvallisuusparannuksia, sinne oli tullut jotain lisää airbageja ja tällaista. Katsotaan, oliko tässä muuta. Joo, tuossa on tuosta latauksesta 10-80% 18 minuutissa. Siitä GT-versiosta, eli siitä suorituskykyisestä versiosta ei vielä ole tietoa, mutta eiköhän sekin sieltä sitten tule aikanaan. Mutta vähän niin kuin viimeksikin, niin ensiksi tuli nämä perusmallit ja sen jälkeen vasta sitten se tehomalli. Näin. Loppuvuodesta kuulemma pitäisi löytyä kaupoista sitten tämä ainakin jossain päin maailmaa. En tiedä, onko Suomessa vielä loppuvuodesta, mutta joka tapaus varmaankin tässä seuraavan 12 kuukauden aikana myös Suomessa. Sitten mennään takaisin näihin, tai
takaisin. Näihin Tesla-uutisiin, siellähän oli puhe tuossa viikko sitten, että Tesla irtisanoo, tai Elon Musk irtisanoo koko Supercharging-tiimin tuolla Pohjois-Amerikassa johtajia mukaan lukien, eli tämä koski noin 500 ihmistä. Ja sitten meni muutama päivä ja Elon Musk ilmoitti, että Tesla aikoo käyttää $500 million Supercharging-verkoston laajentamiseen. No, nyt on sitten otettu askelia taaksepäin ja siellä Tesla nyt sitten uudelleen palkkaa näitä vanhoja Supercharger-tiimin työntekijöitä. Siellä on yksi johtajistakin palkattu takaisin, Max de Zegher, joka on yksi johtajista, joka oli vastuussa tuosta Pohjois-Amerikan latausverkostosta, ja muitakin henkilöitä oli sitten palkattu takaisin, mutta Elon Musk tai de Zegher eivät ole vastanneet tähän Bloombergin kyselyyn, että mikä on homman nimi ja ketä on palkattu takaisin ja niin poispäin. Näin. Siellä hommat etenee. On kyllä aikamoista tempoilua edes sun takaisin täällä Teslalla palkkauksen suhteen tai työpaikkojen suhteen. Mutta jatketaan samalla linjalla. Siellä jälleen yksi merkittävä johtaja on sitten mahdollisesti itse irtisanoutunut sieltä. Eli tämmöinen henkilö, joka on tuon Texasin tehtaan yksi pääinsinööreistä tai insinöörijohtaja Renier Xu, joka valvoi siellä muun muassa tämän Cybertruckin tuotanton ramp-upia, eli tämmöistä niin kuin tuotannon kiihdyttämistä tämmöiselle niin kuin massatuotantotasolle. Ja hän on nyt sitten irtisanoutunut ja 5 vuotta on näköjään Teslalla ollut töissä tämä Zhu. Sen mitä mä kommentteja tuolla X:ssä luin, niin monet piti tätä isona menetyksenä Teslalle, ja luultavasti tämä Zhu on sitten kysytty työntekijä monen valmistajan muun, eli tavallaan tämä on siis, ehkä tämä on voitto sähköautoalalle tai autoalalle, että tämmöinen kova tekijä siirtyy sitten jonkun muun autonvalmistajan leipiin ja saa siellä sitten vastaavia asioita aikaiseksi, kun on tähän mennessä saanut tuolla Teslalla. Näin ne hommat etenee. Mitä tykkäsit uudesta Kia EV6? Mun mielestä se oli ainakin kuvissa näytti hyvältä ja ihan mielenkiintoiset parannukset. Alkaa olla matkantekokyky kunnossa tuollaisella autolla. Me nähdään jälleen pian ja moi moi!